Tästä mennään. No niin, lehdistötilaisuus KPL Kama. Lopputulos 2-1, 2-3, 4-3 ja Kotarissa aika lyö ja ratkaisi. Jukka, tänään oli eka jakso, vaikka teillä oli lämmän tilanteet, niin tuntuu, että hallitsitte peliä koko sen jakson. Ja ehkä ansaittu voitto näytti vähän tuolta sivusta, mutta... Ja, siis voitto eka jakso. Me ei olla kuulemma samassa pelissä, mutta siltä näytti myös vaiheessa. Mutta miten kommentoit tuota eka jaksoa ja tietysti koko peliä? No ei kyllä semmoista ollut ainakaan meillä ollut, että me ei niin olisi hallittu sitä peliä. Toki vieressä varmaan oli, mutta kyllä me tehtiin niin kuin ekalla jaksolla jo sen verran virheitä sisäpelissä, niin kuin semmoisia ajatusvirheitä, että se oli aika paljon kuormaa, toki ne sitten ainakin tuplaantui toiselle jaksolle, mutta tietysti 13-3 tilannetta 10 yritystä, niin 10-4 juoksua, niin se on ihan prosentuaalisesti ihan hyvä, mutta kyllä tilanteita olisi pitänyt olla enemmän, mutta ei vaan saatu sitä niin kuin pyörähtämään, että meidän aivot oli kyllä ihan jossain muualla tänään tuolla pelikentällä, mutta ennakkoon siellä 4 luvattuja meidät sinne, oltiinko joku siellä 16 vai 17 runkosarjassa, niin kuitenkin yksi piste ja homma jatkuu, että paljon on tehtävää ja tietysti vähän harmittaa tuo, tai mietityttää sunnuntaita silmällä, pitää tuo Lankisen loukkaantuminen tuossa. Mutta kuvataan ja tutkitaan vasta sitten. Miten Jukka totesit, että tilanteita ei tullut tarpeeksi, että vähän molemmilla oli noiden pumppujen kiikaa ongelmia siinä, että oliko se lukkaria hyödyttävä, oliko tänään jotain muuta sellaista, mikä vei pomput laittomiksi? Niin, en mä tiedä tarviiko sen nousta niin tässä tarvin katolle sen pompun siinä, että kenttä on niin kimmosa ja toki varmaan osa tekijä eskeli siellä siihen oli, että muutama laito siellä tuli, mutta mä nyt osaan oikein sanoa, että mistä se johtuu, mutta varmaan osittain siitä, että jos ei ole ajatus hommassa mukana, niin tuskin se oma suorittaminenkaan sillä lailla parissa on ja sitä parasta. Sitten siirrymme Eeroon. Ja sanotaan sitten niin, että selvän hallinnan jälkeen vaan 2 pistettä, mutta onneksi olkoon niistä nyt, että miten kommentoit. No. Sanoin jo tauolla tuossa pojille, että harmitti tosi paljon se, että hävittiin seitsemäksi. Mun mielestä oli yksi parhaista jaksoista ulkona nimenomaan. Siinä tuli tietysti semmoisia vähän lapsuksia, mutta siis muutama tämmöinen harheitto ja tämmöinen, mitä silloin tämmöinen tulo. Mutta jos ihan oikein kuulin, niin Kankaan päivä on 5-3 tilannetta ja meillä 7 ja toivottavasti Ossi lyö 3 kertaa viimeisen laittoman, että niitähän ei tässä tilastossa sitten näy. Pelattiin tosi hyvin, todella hyvällä sykkeellä ja jatkettiin mun mielestä toinen jakso ulkona ihan samalla tavalla. Nyt kaverilla on jäänyt 13 pommustilanteeseen, joka tällä kentällä ja noilla etenijöillä ja pomputtajilla on mun mielestä kova suoritus. Että itse ajattelin ne peliä, että jos saadaan se jäämään sinne 18 ja kestetään kolmosessa, niin ollaan hyviä. Mutta sitten tuo erityisesti Kortelainen kotiutti siinä kyllä näteillä lyönteillä, puolikkaista pallovälien merkistelynä muuta. Olen tosi tyytyväinen tähän peliin. Sitten katsomaan näitä tilastoja ja 12-15 on mennyt kentälle. Etenijät olivat yhtä vaille kaikki kerran tehnyt 0-2 täytöt siihen päälle, kun niitä vertaa kaveriin, niin Eskeliselle siitä pisteet, että mun käsityksen mukaan yksi mies meni vapaalla tänään ykköselle ja muutenkin Esseltä hyvä peli. Sanoin jo tauolla, kun siinä muutamassa kohdassa itse asiassa vähän tyri ensimmäisellä jaksolla pelas suunnitelmaa vastasessa, että en ole kyllä noin paljon näin, että pulkkina kyllä laittuu ne pomppuja vielä tänä vuonna, että oli Jessalta silleen hyvä suoritus. Olen todella tyytyväinen tähän pisteeseen, vaikkakin julkistossa rankinkin veikkasi. Taitaa mennä kuitenkin vähän olla pieniäkin tuossa tekussa. Oli niin pitkä selostus, että ei anneta enää selostaa mitään. Oli hyvin selostettu.
Sitten siirrytään tänne ykköspalkittu Topias Lilja, kärkille nyt 7-10, 2 tuottuu. Ja tuota, takanakin moitteet on suoritus. Ja sitten kommentoit omaa peliä ja sitten joukkueen peliä. No joo, oma peli ihan ok. Ja kentälle pääsi suht hyvin ja siellä takana ei nyt ollut hirveämpiä ongelmia, mutta sitten taas joukkueen pelistä niin aika lailla rintamalla tuli virheitä. Oli kyllä jaksoilla ekalla jaksolla kuitenkin päästiin hyvin pelin mukaan ja onnistuttiin sieltä sitten jaksoa nappaamaan ja toisellakin jaksolla tappioasemasta suht hyvin pelin mukaan päästiin, mutta siinä sitten sössittiin itse siinä neljännen vuoron tasoittavalla ja jakso voittaa niin sitten Kouvolalla. Sellaisia mietteitä. Sanoit tuossa, että ulkona ei ollut mitään ongelmia eikä se ollutkaan, kun mitään ne mennöt varmiotaan pyörit siellä takana ja tuntumassa, joten ne sieltä kiivää niin kuin nurin verikin. Ei ole lähellä, että menee läpi. Joo, siellä oli pari voittavaa pommia sinne takarajalle, mutta onnistui jollakin ilveellä sitten poikkasin sieltä vielä koviksi. Tällä kertaa näin. Näin oli hieno. Toisestaan tuli vielä paukin sitten sieltä välipalo kakkoselta. Matti, tänään 100% työtä ja kaikin puolin kentälle menit aivan loistavasti. Yksi ykkösvaihtokin taisi olla ja sekin onnistui. Että mitäs näet, mistä tämä moinen vire ja kommentoi omaa peliä joukkueen? No niin kuin Eko on saanut, niin joukkueen on hyvä peli. Siis että muutama uunoilu ja taidettiin heittää 2 pintaa tänään. Olikohan näin ja nekin siis ihan ettei saatu palloa kiinni pesällä, mutta sitten loput pinnat menee väliin. Että muuten hyvä peli ulkona. Ja oma peli nyt meni hyvin, ainakin tilastoilla. Ja ulkonakin sai muutama pallo tehtyä. Pitää olla tyytyväinen. Ei sitä vaan liian vaativata nollasilla, kun kerran peli kulkee. Että mitä siellä näet niitä, mistä se johtuu, että paljon sattuu vähän näitä tällaisia haraita, kun tietysti sitten voi palloa sattu kiinni, mutta että muutamia sattuu sitten sisäpelissä kuitenkin näitä, ei niin varmaan tämä sakkaus on ollut tällaisia pieniä virheitä, niin onko se keskittymisen puutetta vai mistä oli? En tiedä, mistä johtuu. Se on vähän meillä tämän alkukauden teema tässä, että on moneen voitettuun peliin niin sattunut tuonne jaksoihin tuollaisia aivan ihme kämmejä. Ennen kuin saadaan pois, niin saadaan varmasti vielä parempi kokonaisuus tästä. Näin on. Pois käydetään lehdistä.